Kuinka kuuma terva pitää olla? Kiehuva. Kiehuva? Kuin näin pitää? 10 sinne 11. Kuinka menee? No, puolentoista. Puolentoisen. Siemenseltä ulkoa. Ai ennen oltiin tervapartsa. No niin sanottu, kun on muiden viittiä kuin. Teillä on hyvä sutti tämä on. No, Valko-Venäjälle tuotu. Venäjälle tuotu. Se kun jähtyisi tulee sakieksi jo terva semmoinen, da? Se pitää... Saki kun olmille voi, pitää olla tämä dieselöljyä. Dieselöljyä? Joo. Miksi? Bensiini haistuu hän kovenua tämän kylmällä siellä. Pitää olla oikein kuuma, silloin voit bensiini panna sekoituun. Mä kun on olifua kaikkein paras, kun ei ole täällä missä meillä olifua. Niin kuin pellaöljyä, sanotaan suomeksi. Ihan panna tänne tervaa? Se tulee siitä oikein notkiin. Notkien terva tulee. Notkien terva se paremmin uppuu puun lautaa. Ja kun kylmä lautasi, kun voi hän samassa jähtyy. Kylmällä siellä? Oikein varjautettu kylmään. Samassa menee sakiksi. No. Pitää lämpimällä siellä terva. Lämpimällä pitää oikein venhoisi oikein lämmin lauta. No. Monta tuntia pitää kuivattua veneessä? Pari suutkoa kuvannut, että pari vuorokautta kuvannut, että lämmin, niin se kuivaa 2 vuorokaudessa. 2 vuorokaudessa lämpimällä siellä. Veresterva on parempi kuin vanha, vain ei sitä ole väliä. Millaisella tervalla? Terva niitä pilautuu, jos monta vuotta. Terva niitä pilautuu? Pilautuu. En mä ois hakijaksi, mussaksi menee. Mussaksi hakijaksi. Se ei uppoo sitä lautaa. Niin? Uppoahan lautaa. Akku se. Niin, kun mussaksi menee se. Pari vuotta voit säilyttää ennen, jos oli enemmän silloin pilautuu. Pari vuotta vain? Mitä vielä säilyttää, tarvitsisi mennä myötä. Mä käytän. Kun semmoinen ei lämmin sieltä, ei se kuiva. Ei kuiva, viima, jos tuo viima.
säännön poikia oli mun järjestö. Kun harvempaa verkko, mä tulin säännön silloin. Me kun sorokokkaat ei ollut sitä. Tiestä kun se paljon. Kylmä kun on, nyt kun tätä lämmittää, niin silloin liikkeessä kylmä kun on. Kylmä on vielä, ei liiku kala. Tässä pitää katsoa, että sankoja ei pidä syttymään, niin? Laajat. Itse terva. Nyt se on lauta kylmä. Lauvat ollaan kylmät nyt vielä. Hän ei voitausi tähän tukullaan jäänyt, niin ei mene tyhjää tervaa. Tyhjää menee tervaa paksua. No. Kun on lämmin terva, tästä lämmin lauta. Lämmin lauta, lämmin terva. Oikein ohut. Ja sit. Ja on valmis. Kyllä niin No вот. Valmis on.